Tuossa oli äsken palokärki. Kiipes puitten kylkiä. Ei se kovin lähelle päästänyt, se lähti pois sitten. Liikenteen melu kuuluu kyllä hyvin tänne. Tuossa menee tuo Turun tie. Ei ole monta 100 metriä tuosta. Tuli taas talvikelit takaisin. Mukava käydä piipahtelemassa vähän metikössä, vaikkei nää metät täällä kaupunkialueella välttämättä on mitään suuria. Tää on tää Varassaari tässä. Tämmönen pieni niemennokka. Luonnonsuojelualue. Missä on kulku kielletty huhtikuun 1. päivä alkaen. Vähän myrsky tehnyt tuhoja. Kaatanut tässä 2 suurta koivua. Ja tuo on kolmaskin. No ne komeat nämä koivut tässä.